Minun nimeni on Suheil Zeyn El Abedin. Olen kotoisin Syyriasta. Karate on minulla verissä. Se on minulle henki ja elämä. Kuuluin aiemmin Syyrian maajoukkueeseen ja voitin kultamitalleja. Isäni oli karaten Aasian mestari. Hän on hyvä valmentaja. Hän rakastaa karatea. Isäni on hyvä valmentaja, mutta joskus hän saattaa suuttua, kun teemme virheitä tai kun teemme virheitä potkuissa. Joskus pelleilen Hassanin kanssa ja lyön häntä kasvoihin ja silloin isäni suuttuu. Hän sanoo, sinun on osattava hillitä itsesi. Asuimme Syyriassa. Lähdimme Jordaniaan, koska Syyriassa on tällä hetkellä liikaa ongelmia. Sotilaat ja armeija ja muut alkoivat tappaa ihmisiä. Siinä meni muistaakseni 2,5 vuotta ennen kuin minulle soitettiin. Ja minulta kysyttiin, haluaisinko lähteä maasta, muuttaa toiseen maahan. Voitko muuttaa perheesi kanssa? Vastasin, kyllä voin muuttaa. Aloin haaveilla lasteni puolesta. Jos he tulisivat tänne, heillä olisi hyvä tulevaisuus. Mukava elämä. Hyvät koulut. Aloin haaveilla. Pyysin Jumalalta apua, jotta pääsisimme tänne. Kun minulle kerrottiin Luxemburgista, en tiennyt siitä mitään. Mutta ajattelin mielessäni, se on Euroopan maa. Ihmiset ovat siellä varmasti samanlaisia kuin Saksassa tai Ranskassa. Minun nimeni on Hassan. Olen 13-vuotias. Olen kotoisin Syyriasta. Minun nimeni on Yusuf. Olen 14-vuotias ja olen kotoisin Syyriasta. Minulla on 2 veljeä ja 3 siskoa. Välillä lähden ulos kavereideni kanssa. Käymme Diffidanschen uima-altaalla tai pelaamme jalkapalloa. Välillä pelaamme koripalloa. Välillä käymme pyöräilemässä yhdessä. Yleensä lähden ulos veljeni ja hänen kavereidensa kanssa. Pelaamme jalkapalloa. Kerran kävimme Luxemburgin kaupungissa olevassa puistossa asti. Aloin harrastaa karatea. Minulla oli valkoinen vyö. Vuoden kuluttua sain keltaisen vyön. Aloitin karaten harrastamisen vuosi sitten. Minulla on tällä hetkellä keltainen vyö. Käyn treeneissä 2 tai 3 kertaa viikossa. Välillä treenaan myös kotona. Aiemmin pelasin jalkapalloa. Sitten isäni sanoi minulle, ala harrastaa karatea. Karate on itsepuolustuslaji. Sen avulla voi puolustaa itseään, jos joku hyökkää kimppuun. Minun on opittava ranskan kieltä. Se ei ole iso ongelma, mutta koska olen jo vanha, mieleni ei ole keskittynyt vain kieleen. Minulla on liikaa asioita mielessäni, mutta minun on opittava ranskaa. Käymme vaimoni kanssa tunneilla joka päivä. Luxemburg on pieni, mutta sillä on suuri sija sydämessäni. En voi kiittää vain Luxemburgia ja sen ihmisiä, hallitusta. Haluan kiittää kaikkia ihmisiä, jotka auttoivat meitä. Puhun omasta ja lasteni ja kaikkien syyrialaisten perheiden puolesta, koska kaikki syyrialaiset perheet tarvitsevat tällä hetkellä apua. Myös he, jotka tulevat tänne laittomia reittejä pitkin. He, jotka tulevat kävellen tai meren yli. Tai he, jotka maksavat päästäkseen Eurooppaan. He tulevat tänne löytääkseen lapsilleen tulevaisuuden.
Haaveeni on, että minusta tulee karatemestari. Haluan myös insinööriksi, joka suunnittelee autoja ja lentokoneita. Pidän matematiikasta ja haluan insinööriksi. Aion tehdä jotakin Luxemburgin hyväksi. Siten ilmaisen kiitokseni. Mestareita. Urheilumestareita. Siten ilmaisen kiitokseni. Minut otettiin tänne ja nyt teen jotakin Luxemburgin hyväksi.